katsokaa, siinä seuraa Rantala, siinä seuraa Tammiselle Kivilehto. Lehto, joka ei usein hyökkäyksiä lähde tällä tavalla, vaan valitsee paikat, milloin lähtee ja valitsee ne yleensä viisaasti ja sitten Nico Salo pitää palloa. Salo menee vähän ajatukset ristiin Lastikan kanssa, mutta sieltä Salo vaan itsensä taiteilee ja taiteilee! Sitten ympäri Black Boxia. Mikä soolo Classic hyökkääjältä. Upea, upea maali Nico Salolta. Laittaa harha syötön, käy itse hakemassa pallon ja pujottelee sen jälkeen, kun Kalle Palander koko KRP-puolustusta ja päättää tämän sooloilunsa. Komeaan maaliin 4-0 taululle Nico Salolta kyllä. Yksi tämän kauden huikeimmista yksilösuorituksista aivan ehdottomasti. Vaikka